No varmaan ensimmäinen syy, minkä takia niin kuin päätin lähteä jatkamaan opiskeluja, oli se, että niin kuin tuntui vielä, että niin kuin on virtaa ja mahdollisuutta niin kuin opiskella vielä siinä elämänvaiheessa, kun se oli. Ja sitten, minkä takia valitsin sitten Lappeenrannan yliopiston, niin oli se, että siellä oli se monitieteinen opinto-ohjelma, eli aika tasapainettu tietotekniikan ja tuon taloustieteiden ja tuotantotalouden välillä, niin se tuntui jotenkin semmoista hyvältä kombinaatiolta. Nettisivujen kautta niin löysin tietoa tuosta aikuismaisteriohjelmasta ja se tuntui tosi hyvältä. Keskeiset tekijät, mitkä niin vaikutti ja helpotti sitä opiskelua, oli se tietysti, että pystyy aika hyvin itse päättämään, että milloin ja missä muodossa tekee harkkatehtäviä ja läksyjä. Että se verkon yli opiskelu oli aika sujuva ja ongelmatonta. Ja sitten toinen tekijä oli se, että nämä lähitunnit ja luennot oli sitten viikonloppuisin, niin se pystyi hyvin sovittamaan muun elämänsä siihen. Sitten niin kuin yleisesti ottaen noissa opinnoissa, niin se, että tehtiin paljon ryhmätöitä, tehtiin paljon semmoisia työelämälähtöisiä harkkatehtäviä, mitkä oikeasti oli oikea yritys siinä taustalla ja oikeat tiedot, niin se jotenkin innosti paljon enemmän, että ei ollut semmoista teoreettista pohdintaa, vaan se oikeasti meni sitten käyttöön sen yrityksiin, niin se oli tosi hyvä. Se ehkä se vaikuttavuus tuli just siinä, että pystyi yhdistämään sitä teoriaa sinne käytäntöön. Ja varsinkin monialaisesti itse on just semmoisessa tehtävissä työelämässä, että niin pystyy niitä niin tietotekniikan puolen ja talouden puolen ja tuotantotalouden puolen niin tämmöisiä teorioita ja sun muita niin käytäntöjä sitten yhdistämään ja viemään sitä omaa työtä niin paremmin. Kyllä se oli oikeasti todella vaikuttavaa ja niin koin sen tosi arvokkaaksi. Sellaiselle henkilölle, jotka niin haluaa edetä elämässä ja pystyy muokkautumaan niin nykypäivän haasteisiin ja yhdistämään eri alojen niin opit toisiinsa ja niin semmoisia dynaamisia, yhteistyöhenkisiä ihmisiä, niin ne on varmaan kaikista paremmat lähtökohdat lähteä niin opiskelemaan täällä yliopistolla.